No niin, morjens. Hei, mä yritän vähän selittää jotain tässä videolla samalla. Niin, kun yleensä videot on aika tylsiä, jos niihin ei puhuta mitään. Mutta tässähän tää nyt on. Mitähän mä sanoisin. Hyvä tää kori on. Mun mielestä hyvä alkuperäinen kori. Tässä ei ole halkeamia. Niin ovensaumat istuu tosi hyvin. Samaten kuin konepellin sauma. Katot myöskin ihan sama juttu, että saumat on asialliset. Tää maalipinta on ehkä, silloin aikanaan kun se on maalattu, niin se on varmaan niin 1–10 asteikolla ollut joku, mä sanoisin joku 8. Kyllähän siinä nyt tietysti vähän näkyy jo toi, jos se on 15 vuotta sitten maalattu, niin kyllä siinä nyt jotain virheitä pientä näkyy. Mut kyllä tää ihan tämmösenäänkin on mun mielestä ihan tosi fiksun näköinen laite. Että samaten apukuskin puolella hyvin istuu noin ovensaumat. Ja uudet renkaat, siitä varmaan oli puhettakin. Pikkusen tossa keulassa on ton pikkusen maaliin irronnut tosta, mutta ei onneksi halennut pahasti toi. Tai ei olekaan halennut toi muoviosa. Ja sit tuolla oli, tosta mä en silloin huomannut varmaan mainita, niin siinä on tommonen isompi naarmu tuossa vasemmassa rannassa. Kyllä se muuten mun mielestä aika hyvän näköinen laite. Otetaan joku toinen klippi tossa kanssa.